Tervetuloa Suomen valoteknillisen seuran tietoiskuun. Tänään aiheena VEL 2, eli VEL 2 standardiin mennään valo-osuudella vähän syvemmälle. Ja mun nimi on tosiaan Henri Jusleen, useita hauskoja ja hienoja titteleitä, mutta tällä kertaa käytän tätä VEL AP:ta, mikä tarkoittaa, että on jonkun verran opiskellut tätä VEL-standardia ja on tämmöinen akkretoitu professional, mikä Google-kääntäjä sanoo yleisesti tunnustettu ammattilainen, mikä kuulostaa todella hienolta. Ja tosiaan mennään tätä VEL Lite-osuutta. Mä en hirveän syvälle aio mennä nyt koko VEL-standardiin, vaan fokusoidaan siihen valaistukseen. Ja siinäkin oikeastaan erityisesti niihin asioihin, mihin pitää kiinnittää huomiota tämän normaalin EN-normin lisäksi. Eli että ei niin kuin keskitytä pelkästään niihin asioihin, oikeastaan juurikaan keskitytä niihin asioihin, mitkä on jo normissa voimakkaasti tällä hetkellä. Ja tosiaan kuitenkin sen verran sanon, että tässä VELissä on muitakin asioita kuin valaistus, vaikka valaistus tietysti tuossa se tärkein asia meille monille on, mutta siellä on nämä monet muut asiat, eli kaiken näköiset asiat, jotka nimenomaan hyvinvointiin vaikuttaa. Eli tämä standardi on vahvasti niin kuin hyvinvointiin liittyvä standardi. Tässä ei niinkään mietitä sitä, että kuinka paljon energiaa kulutetaan missäkin tai tämän tyyppisiä asioita. Eli vahva fokus tähän hyvinvointiin. Ja tästä on tullut. Me tehtiin esimerkiksi, olin mukana kovasti tekemässä, tehtiin omalle konttorille tämä VEL-sertifikointi, ja se oli tämän pilottiversion, eli VEL 2 pilotin mukainen. Ja nyt muutama viikko sitten tuli tämä pilotista oppinut varsinainen VEL 2, ja siinä on joitain muutoksia. Paljon on samaa, mutta ehkä niin kuin se, että osin on asiat hiukan eri kohdilla, ja on myös niin kuin muuttuneita juttuja. Yleisesti ottaen voisi sanoa, että toki niin kuin yleensä tämmöinen standardointityö, niin tämä seuraava versio on pikkasen parempi, eli siinä on otettu huomioon niitä kommentteja, mitä VEL-pilottia tehneet on antaneet. Ja siellä on nyt hiukan enemmän niin kuin pisteitä saatavilla, eli tämä VELin rakennehan on semmoinen, että noi mikä tuossa lukee P-nä, ne on siinä niin sanottuja preconditioneita, eli ne on tämmöisiä pakollisia osuuksia, että saa yleensä minkäänlaista tasoa siihen standardointiin, niin kuin läpimenoon, niin kaikki preconditionit, eli nämä pakolliset osuudet pitää olla täytettynä, ja sen lisäksi sitten saa näistä konsepteista, niin kuin tämä valo on yksi näistä konsepteista, niin siellä on näitä featureita, eli näitä alakohtia. Alakohtissa on vielä sitten partseja, eli jonkinlaisia osia, niin niistä saa sitten näitä pisteitä, joilla voi tavoitella sitten varsinaista sertifikaattia ja erilaisia tasoja sertifikaatissa. Mutta mennään yksitellen läpi mitä täällä on, ja tämä ensimmäinen pakollinen osuus on tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla, että on niin kuin valoa saatavissa työntekijöille ja ihmisille siellä niissä tiloissa. Ja tämä on, mä sanoisin, aika helppo saada, eli tämä pystytään tekemään niin kuin erilaisilla, tämä standardi antaa erilaisia mahdollisuuksia tehdä tämä, ja se voi olla niin kuin, että katsotaan, että kuinka paljon saadaan, niin kuin simuloidaan, että paljonko päivänvaloa saatavilla, tai mietitään se niin kuin esimerkiksi työpisteiden sijainnit sillä tavalla, että ne on riittävän lähellä ikkunoita. Rakennuksen suunnittelussa voidaan tehdä erilaisia asioita, ja on tässä vaihtoehtona myös tämä, että tehdään semmoinen valaistus, joka on niin kuin, tukee tätä vuorokausirytmiä. Mä sanoisin, että kuitenkin tämä on niin kuin semmoinen, esimerkiksi suomalaisissa olosuhteissa, kun me harvoin rakennetaan ihan niin kuin ikkunatonta työpistettä tai muuta, niin tämä on suhteellisen helppo saavuttaa, tämä ykkönen. Samaten mä sanoisin kakkonen, eli tässä puhutaan tämmöinen visuaalinen valaistussuunnittelu, niin kuin näkyy, niin siellä on yhtenä vaihtoehtona on tämä EN 12464-1, eli kun tämän vaatimukset täyttää, niin tämä on täytetty, ja toivon ja oletan, että suomalaisissa kohteissa niin kun tätä normia seurataan, jolloin tämä toinenkin preconditioni, pakollinen asia, on aika helppo saavuttaa. Ei tarvitse mitään tehdä sen EN-normin lisäksi, vaan nimenomaan seurata sitä. Mutta sitten nämä seuraavat kohdat, mistä saa näitä varsinaisia pisteitä, niin täällä on sitten vähän ylimääräistä. Eli tämä
circadian lighting design, eli tavallaan tätä meidän vuorokausirytmiä tukeva valaistussuunnittelu, niin siinä on pieni muutos tapahtui tuosta pilottiversiosta tähän varsinaiseen Vel 2, ja siinä pilottiversiossa oli niin, että tätä korkeampaa valotasoa tai erityisesti niin kuin enemmän tätä tämmöistä niin kuin melanooppisia lukseja, jos nyt näin sanotaan, onko se suomeksi oikein, niin niitä pitää olla 4 tunnin ajan, mutta se aika saa olla vähän niin kuin joustavampi. Siinä pilottiversiossa oli vähän hassu, se oli niin kuin 9:1 piti olla tietyt valotasot, ja se ei niin kuin kaikissa tapauksissa ole se järkevä ajankohta, eli tämä antaa niin kuin enemmän joustavuutta, koska sitä pitää olla. Ja tässäkin on niin kuin erilaisia tasoja, eli riippuu vähän kuinka paljon valoa annetaan tämmöistä vuorokausirytmiä tukevaa valoa, niin saa eri määrän pisteitä. Ja tässähän oli oleellista se, että tämä mitataan siis, pyritään siis tuohon silmien tasoon, eli noin 45 senttiä tuosta työpisteen tai työpöydän tasosta, ja nimenomaan vertikaalitasolla mitataan, että kuinka paljon tulee valoa. Tuossa on esimerkkinä, niin kuin miten me tehtiin omassa projektissa, että siellä näkyy niin kuin kaikki nuo työpisteet, ja sitten on mitattu valotasot ja laskettu siitä, että paljonko nämä EML siinä sitten on, ja oikeastaan tässä varmaan tuttua juttua kaikille, mutta niin kuin muistaa, että se on osin sitä, että minkälaista valoa käyttääkö jonkinlaista tunable whitea tai spektrin säätöä tai muuta. Tämän voi saavuttaa aika monilla tavoilla, mutta aika oleellinen on myös ne työpisteiden pinnat, eli että siinä niin kuin tiedätte, niin vaalea pinta heijastaa valoa, ja että se ei ole pelkästään se valaistus, vaan aika paljon tekee myös ne pinnat, että jos on niin kuin vaalea työpiste, niin aika paljon enemmän valoa heijastuu myös silmille, eli näin positiivisessa mielessä. Että se on niin kuin valaistuksen säädön ja pintamateriaalien pintojen heijastusten yhteystekijä, että saadaan hyvä circadian lighting design. Tämä on tämä 4. kohta tässä, eli tämän niin kuin keinovalon häikäisypuoli, niin tämä on itse asiassa se, joka niin kuin omasta näkökannasta muuttuu eniten tästä pilotista tänne varsinaiseen Vel 2, eli pilottivaiheesta oli vielä aika helppo, eli se oli sama kuin niissä EN-normin rajoituksissa se perus, vaan että ei niin kuin näy putki tiettyjen kulmien yläpuolella tai valon lähde ei näe tiettyjen kulmien yläpuolella, ja se oli jo ihan riittävä. Sen sijaan tässä, niin kun, että saa näitä pisteitä, niin pitää käytännössä olla joko UGR16, ja tämä antaa 2 vaihtoehtoa, että joka tämmöinen valaisinkohtainen UGR tai sitten tilakohtainen UGR16, tai sitten täysin epäsuora valaistus. Ja tämä on nyt ehkä taas niitä yksi semmoisia normeja ja yksi semmoisia standardeja, jotka sitten vähän niin kuin ohjaa sinne nimenomaan ainakin osin epäsuoran, jopa kokonaan epäsuoran valaistuksen käyttöön. Mutta aika sanotaan, että tuo 16, niin kuin ne, jotka suunnittelee valaistusta, niin on aika tiukka raja, jos epäsuoraa valaistusta ei olisi. Sitten tässä on tämmöinen niin kuin päivänvalosuunnittelustrategiat, ja ne on aika pitkälti niin kuin tulee sillä, että katsoo, että ensimmäinen vaihe, että kuinka lähellä ikkunoita työpisteet on. Ja noi ensimmäiset pointsit tästä pisteet niin voi saada nimenomaan sillä, että katsoo, että työpisteet on lähellä ikkunoita, ja sitten, että ikkunat nyt päästään myös sitä valoa läpi. Ja sen lisäksi tässä on tätä häikäisysuojausta, eli auringonvalon aiheuttama häikäisyn suojausta, niin tuommoinen käsikäyttöiset tämmöiset sälekaihtimet tai muut verhojärjestelmät, niin niillä pystyy saamaan 1 pisteen. Tosin niissäkin pitää olla, että niitä pitää sitten niin kuin sopia, että ne avataan sitten, ettei niin kuin kerran päivässä, että jollain on tehtävä avata ne, kun ne on suljettu. Mutta sitten 2 pistettä on mahdollista saada, että jos nämä järjestelmät on niin kuin fiksumpia ja jollain tavalla, no siinä on montakin vaihtoehtoa, mutta älykkäästi hoitaa sitä
häikäisyn suojausta, auringonvalon aiheuttama häikäisyn suojausta. Tässä oli semmoinen, mihin ehkä normaalisti ei niin usein törmää. Tämä on tämä niin kuin päivävalosimuloinnit ja tässä oli itse asiassa aika hyvä muutos näin niin kuin Suomen tasolla oleville rakennuksille, koska siinä pilottiversiossa viitattiin vähän tähän ISN LM-laskentatapaan, jossa sitten puhuttiin working, eli tämmöistä työtunneista, ja niin kuin tiedetään, niin Suomessa työtunnit on joskus myös pimeään aikaan, ja ne laskelmat käytännössä oli aika vaikeita saada niin kuin riittävästi valoa niin kuin simuloitua, että auringosta riittää meidän työtunneille. Sen sijaan tässä Senin paperissa on sitten puhutaan päivänvalotunneista, eli silloin kun päivänvalo on saatavilla, niin sitä saadaan myös hyödyksi, jolloin mä en ole tosiasiassa laskenut tätä kyllä vielä itse, mutta tämä on ainakin niin kuin teoreettisesti paljon enemmän saatavissa myös Suomeen kuin toi entisen version tapa, että siinä tuli ihan näitä käytännön hankaluuksia talvella, että se aurinko vaan ei ole tarpeeksi ylhäällä. Tämmöinen visuaalinen balanssi. Tämä oli siinä pilottiversiossa itse asiassa yksi vaikeimmista kohdista, eli siellä oli kaiken näköisiä, että kuinka pitää olla erilaiset pinnat hyvin lähellä toisiaan, niin kuin tässä kirkkausmielessä ja niin edelleen. Ja tämä on pikkasen helpotettu nyt tähän varsinaiseen VEL 2. Ja että jos katsoo, että aikaisemmin taisi olla 6 kohtaa, niin tuossa ensimmäisessä nyt niitä on 4, ja niistäkin pitää valita 3, ja niistä ne on niin kuin semmoisia saavutettavissa olevia, että valaistuksen ohjauksen kannalta kannattaa vaan katsoa, että noi fade, niin kuin nämä säätönopeudet alaspäin ja on niin kuin riittävän hitaita, ettei mennä niin kuin kovin nopeasti niin kuin suoraan täysvalolta vaikka pois, vaan on sopivat säätöajat siinä, niin tämän pystyy saavuttamaan. Ja tässä on vielä tullut tämmöinen lisävaihtoehto, että käytännössä niin kuin suunnittelija, kun miettii näitä asioita ja dokumentoi, minkä takia erilaiset asiat ovat niin kuin ne ovat, niin siinä on niin kuin mahdollista saada tämä piste myös sillä tavalla. Sitten tämän keinovalaistuksen laatu. Tässä tämä ensimmäinen kohta tämä korkea valot, tai siis anteeksi, riittävän korkea värintoistoindeksi, niin se on sama kuin siinä aikaisemmassa versiossa, eli joko pitäisi käytännössä saada yli 90 se, tai sitten nimenomaan tuo normaali yli 80, niin siinähän on niin kuin sitten se ongelma tulee monesti tuon punaisen kanssa, eli tuossa on vaan joku ihan netistä otettu esimerkki ledi tämmöistä normaali LED-chipistä, niin siinä esimerkiksi näkyy se, että miten se punainen on monesti ongelma niissä. Että siihen kannattaa kiinnittää sen verran huomiota, että jos tämmöisen pisteen haluaa, niin ei riitä pelkkä värintoistoindeksi, jos se on vaikka 85, vaan erityisesti pitää sitten katsoa, että myös se punainen toistuu sieltä riittävän hyvin. Ja flickerin puolella sinänsä ei mitään oleellista muutosta, vaan ehkä enemmän on sen tyyppisiä muutoksia, että ne on antanut enemmän vaihtoehtoja, eli siinä on useampia standardeita, useampia tapoja, millä referoida, että se flickeri, siellä ei ole käytännössä flickeriä. Sitten tämmöinen henkilökohtainen tai voisi sanoa käyttäjien valaistuksen säätö. Tässä on myös jonkun verran muutoksia ja tässä puhutaan nyt tässä varsinaisessa kakkosversiossa, niin puhutaan tämmöistä niin kuin aluekohtaisesta valaistuksen ohjauksesta, ja maksimipisteet saadaan silloin, jos se alue on kooltaan maksimissaan 34, ja sitten silloin pitäisi olla niin kuin mahdollista kontrolloida joko valon väriä, värilämpötilaa tai sitä valojakaumaa, eli tavallaan niin kuin
tässä maksimipisteiden saamiseen ei riitä se, että meillä on vaikka niin kuin tietty ryhmä tai yksi valaisin, jossa muutetaan pelkästään niin kuin stabiilia värilämpötilaa, eli timataan ylös tai alas. Et se ei ole riittävä, vaan pitää olla se tavallaan tasapaino, että eri valaisimet tai ehkä suora valaistus, mikä siinä onkin, mutta tasapaino muuttuu, tai sitten väri tai värilämpötila. Täällä on edelleen tämmöinen hiukan hassu juttu, puhutaan tämmöistä lisävalosta, eli jos henkilö haluaa työalueella esimerkiksi, että hän tarvitsee lisää valoa, niin pitäisi pystyä toimittamaan tämmöinen työpistevalaisin, jossa sitten on erilaisia ohjeita, mihin se pitää sijoittaa ja niin edelleen. Mutta tämmöinen lisävalaisi, jolla pystyy sen työpisteen valotason nostamaan tuplaksi suhteessa niin kuin normien vaatimaan. Ja meillä vaikka esimerkiksi kyllä suuressa osassa työpisteitä on sillä, että pystytään niin kuin, että siellä käytännössä on se tuplataso, jolloin pystytään pelaamaan sillä, että jos niin kuin nyky-EN-normi sanoo vaikka 500 luksia työalueelle tuon tyyppiseen työhön, niin pystytään sitten nostamaan ihan normaalivalaistuksella se valotaso 1000 luksiin. Ja sehän tavallaan niin kuin tuo tämän asian mikä ehkä paremmalla tavalla. Mutta kyllä meillä on tosiasiassa joku mallivalaisi, jonka sitten pystyy kantamaan sinne, jos joku nyt haluaa sitten muutamalla työpisteellä, jolla ei päästä kuin 700 luksiin, mutta ei ole toistaiseksi kukaan halunnut. Eli tämä ehkä semmoinen, että suosittelisin, että yleensäkin niin kuin otetaan niin kuin tarpeeksi valoa siinä alkuvaiheessa, niin tämmöiset saadaan niin kuin järkevällä tavalla tehtyä. Ja niitä voi sitten, niin kuin tiedätte, niin ei se, että onko meillä 500 luksia tai 1000 luksia, niin se ei loppujen lopuksi niihin asennus- tai valaisinhintoihin tai ohjausjärjestelmähintoihin juurikaan vaikuta. Että toki vaikuttaa sitten energian käyttöön, mutta sitä pystyy ohjauksella sitten hoitamaan semmoiseen suuntaan, kun haluaa. Tässä on ihan vaan niin kuin tästä samasta muutama, että mitä siellä itse standardissa lukee, mutta sinänsä kävin näitä tässä läpi. Joo. Ja tämmöisenä yhteenvetona, niin tosiaan jos lähdetään ihan normaalista EN-normista, lähdetään siitä eteenpäin, niin on asioita, joita pitää tehdä enemmän, jotta saa tässä niin kuin tämän WEL-sertifikaatin valon osalta saa ainakin niitä vähän parempia tasoja kuin ihan pelkät pakolliset, niin tosiaan tämä vuorokausirytmiä tukeva valaistus on yksi, mitä pitää miettiä. Täällä erilaisten pintojen niin kuin tavallaan tämä balanssi, kirkkauserot, niin pitää katsoa tarkemmin. Sinänsä ehkä tämä flickeripuoli on suhteellisen helppo tuotevalinnoilla tehdä, mutta joka tapauksessa sekin pitää katsoa, että se on kunnossa. Ja värintoistoindeksistä nimenomaan punainen on se, mihin kannattaa tsekata niistä valaisimista, mitä aikoo valita. Ja sitten tämä päivänvalo tulee aika voimakkaasti tässä mukana, että sekä se, että sitä päivänvalo on saatavilla, että sitten että millä tavalla hoidetaan sen päivänvalon niin kuin mahdollisesti aiheuttamat häikäisyhaitat ja niiden torjunta. Ja jonkinlainen, no siinä on erilaisia vaihtoehtoja, mutta tosiaan tämä niin kuin mahdollisuus säätää sitä valotasoa omassa ympäristössään. Ja sitten tosiaan tässä oli tämä, mitä viimeksi tässä sanoin, tämä vähän erikoinen lisävalo mahdollisuus, mutta tosiaan siinä ehkä helpompi tapa olisi se alun perin suunnitella riittävästi valoa. Ja sitten se ero, mikä tässä pilottiversiossa ja vielä kakkossa, niin erityisesti ehkä isoin ero kuitenkin on tämä sisävalaistuksen häikäisyn huomattavasti tiukemmat rajoitukset tässä vielä kakkosessa. Näin mentiin tietoiskumaisesti läpi VEL 2 ja lisää siitä varmasti kuulet erilaisissa paikoissa ja minultakin voi kysyä, jos on jotain semmoista, mikä jäi askarruttamaan. Ja tosiaan tämä VEL-standardihan materiaaleinen löytyy myös, kun haette niin
verkosta, eli ne on olemassa. Sieltä pääsee lukemaan kaikki taustamateriaalit, mitä näihin on. Nämä on muuten ihan hyvä, voi olla mielenkiintoinen lukea, koska tämä on niin kuin tämmöiseen tieteeseen perustuva standardi. Eli siellä on myös aika kivasti linkkejä erilaisiin tutkimuksiin ja tämän tyyppisiin, että minkä takia tietyt asiat on tehty. Mutta Suomen valoteknisen seuran ja omasta puolestani kiitän tässä vaiheessa, eli kiitokset.